Digi on läsnä kaikkialla, myös matematiikassa. Ohjelmistoihin pätee kuitenkin vanha sanonta. Ne ovat hyvä renki, mutta huono isäntä. Ohjelmistojen ansiokas käyttö edellyttääkin riittävää ymmärrystä matematiikassa ja kypsyyttä matemaattisen tekstin kirjoittamisessa. Lukiomatematiikan asiasisältöhän on pitkälti ennallaan, eli se ydinjuttu ei ole muuttunut mihinkään. Edelleen on oleellista oppia matematiikan perustaidot ja menetelmät, oppia selittämään, mitä on tekemässä ja miksi, ja nyt lisäksi kertoa, miten ohjelmistosta saatua tulosta käyttää osana tehtävän ratkaisua. On siis oleellista kertoa koko tarina siitä, miten on vastaukseen päätynyt. Ohjelmistot voisi nähdä osana matematiikkaa. Ne ovat työvälineitä siinä, missä kynä ja paperikin. Ohjelmistotaidot kehittyvät luontevasti opintojen edetessä. Tällöin on oleellista oppia valitsemaan kulloiseenkin tilanteeseen parhaiten soveltuva työväline. Joskus tarvitaan solvea, toisinaan soluja. Toisaalta on oleellista ymmärtää työvälineen rajalliset mahdollisuudet. Esimerkiksi piirtämällä saatu ratkaisu on aina likimääräinen ja laskin likinäköinen, koska ei välttämättä löydä yhtälön kaikkia ratkaisuja. Ohjelmistojen käyttö voi vähentää rutiininomaisen laskemisen osuutta ja toisaalta avata luovia soveltamisen mahdollisuuksia. On esimerkiksi hyödyllistä tuntea suoran ja paraabelin perusominaisuudet, minkä jälkeen ohjelmistolla voidaan tutkia monimutkaisempia matemaattisia malleja. Matematiikka itsessään ei muutu, vaikka käytämme ohjelmistoja. Edelleen, ja mitä suuremmissa määrin, oma ajattelu ja sen sanoittaminen ovat tärkeä osa matemaattisen ongelman ratkaisemista.